Mikael Forssell, mikä on sun auto? Se on Mercedes-Benz CL63 AMG. Tässä on tarpeeksi iso moottori, tietenkin jokaiselle miehelle se on tärkeä asia, mutta sitten kuitenkin se, että tämä on sporttinen, mutta samalla, että tämä on niin mukava, että täällä pystyy ajelemaan pidempiin matkoihin, että tämä on niin kuin kuitenkin pitkä ja massiivinen ja painava, niin siinä yhdistyy moni asia. Mutsi, älä kuuntele tätä, mutta että jos haluaa painaa vähän kaasua, niin kyllä tämä liikkuu. Laitetaan tuo ESP takaisin, niin pystytään hengissä. Ja. Tätä on tietenkin takavetone, että nyt tällaisissa keleissä niin tosi vaikea täällä Suomessa, mutta enemmänkin kesäauto. Oletko jäänyt kinokseen kiinni tänä talvena? No pari kertaa, että ekalla kerralla kävelin kortteli toisella puolella Klaus Ulssonille ja hain lapion, niin kyllä se siitä lähtisi. Millainen kuski sä olet? No mä oon rauhallinen kuski. Ehkä nuorempana niin kaasu ja alkava oli vähän painavempi, mutta nykyään niin tosi rauhallinen. Muuten elämä on aika hektistä ja jalkapallon takia sekä kentällä että kentän ulkopuolella, niin mulle se autoilu niin se on mulle aivan loistava hetki olla niin kuin ehkä vähän rauhoittua jopa ja saa ajatukset kuriin ja se ei ole vaan liikkumista niin kuin paikoista toiseen, vaan se on myös semmoinen niin kuin henkinen ja mentaalinen harjoite, jos voi mennä niinkin pitkälle. Se on aika syvällistä. Eikö tämmöisellä autolla ole hankalaa ajaa rauhallisesti ja hiljaa? No on totta kai, että siihen tottuu kyllä. Tietenkin sit kun on Saksan autobaanalla, niin sit on ehkä voi ajaa vähän kovempaa. Mitä tarkoittaa vähän kovempaa? No mä oon 300 ajanut tällä, mutta se tietenkin oli sitten ihan tyhjä tie ja niin kuin, että silleen turvallisissa merkeissä, mutta se kyllä jää ainoaksi kerran. Pienestä asti kyllä niin kuin autot on merkinnyt hirveästi, että ja tietenkin AMG on aina ollut unelmana, että seurannut aika pitkään, että miten AMG on muuttunut ja mitä moottoreita vuosien mittaan tullut ulos siitä, että ehkä tässä mun puheessa tulee selville se, että mä oon mersumiehi. Mä olin järjetön niin kuin Saksa-fani pienenä ja Saksan jalkapallomaajoukkuet seurasin ja mä muistan aina, kun ne vuonna 90 niin voitti maailmanmestaruuden, niin Mersu sponsoroi Saksan maajoukkuetta ja jokainen pelaaja sai semmoisen SL-Mersun lahjaksi sitten tästä niin kuin maailmanmestaruudesta. Ja musta se oli niin kuin jotenkin semmoinen niin kuin upea juttu ja mä itse assosioin itteni siihen, että vitsi miten mieletön juttu. Ja sitten mulle niin kuin pienestä asti oli hip-hop merkitsi hirveästi ja mä muistan aina, että Tupacilla oli Mersu ja tämmösiä pieniä juttuja aina tullut vuosien mittaan ja okei, niin kuin vaikka ajat muuttunut, niin mulla aina Mersu on pysynyt sellaisena niin kuin jonain erikoisena asiana. Sä oot Suomen jalkapallon historiaa parhaita pelaajia. Kuinka paljon sua on motivoinut eteenpäin se, että sä oot nähnyt sen, että joku päivä mulla on AMG-Mersu. No sanotaan, että se on semmoinen niinku pieni aina semmoinen palkinto itselle, että se on ollut ehkä aina semmoinen motivaattori. Vaikka olisi ollut ehkä mahdollisuus joskus hankkia joku tämmöinen peli, niin se on pitänyt hankkia fiiliksellä ja semmoisen fiiliksellä, että on itse ansainnut sen. Hei! Sä voisit näyttää, miten potkitaan renkaita oikeaoppisesti. Mä en edes varmaan tiedä, mutta sanotaan, että mä lähtisin varmaan tosta ja sit vielä kantapää testaisin sen. Oikein, hyvä. Hyvä. Toimii myös pallon kanssa.